Hei, mä oon Ari Autio. Tämän Siinäjoen Suupohjantien tieto- ja viestintätekniikan opettaja. Eli opetan täällä IT-tukihenkilöitä. Ja mä oon Välineven Jussi. Mä opetan tieto- ja viestintätekniikan opiskelijoita, jotka valmistuu tietoverkkoasentajiksi. Tällä hetkellä paikkana Karvarin katu, tulevaisuudessa Törnävän yksikkö. Meiltä on usein kysytty sitä, että mikä on IT-tukihenkilön ja tietoverkkoasentajan koulutuksen ero. Ja koitetaan tässä nyt saada se tuotua esiin. Eli IT-tukihenkilö, hänen tärkeimpiä työtehtäviä ovat toimia organisaation tai yrityksen tietohallinnon tukitehtävissä. Eli hänen tehtävänsä on mahdollistaa se, että yrityksen tai organisaation tietotekniikka on aina 24/7 saatavilla. Hän auttaa, opastaa, neuvoo loppukäyttäjiä siinä, että miten selvitään näissä tietoteknisissä ongelmissa. Asentaja taas vastaa siitä, että ne verkot toimii. Tietoverkkoasentaja osaa rakentaa ne verkot, ymmärtää niihin liittyvät määrittelyt ja saa ne verkot toimimaan sekä ne verkkoon liittyvät laitteet, osaa niiden käyttöönoton konfiguroinnin ja sen lisäksi osaa vielä varmistaa verkkojen toiminnan mittaamalla sen. Tärkeitä tällaisia ominaisuuksia, kun hakeutuu IT-tukihenkilöksi, on ennen kaikkea minun mielestäni asiakaspalvelu. Eli on tietysti teknisen osaamisen lisäksi semmoinen hyvä asiakaspalveluasenne, kiinnostus auttaa, neuvoa, opastaa sitten näitä loppukäyttäjiä. Eli semmoisella hyvällä uteliaalla asenteella ja iloisella mielellä tietysti hyvää teknistä osaamista ovaavana henkilönä varmasti tulee menestymään tällä IT-tukihenkilötasolla tai tehtävissä. Tietoverkkoasentajan tärkeitä ominaisuuksia tai opiskelija, joka alalle hakeutuu, on mielenkiinto tietotekniikasta. Se oikeastaan alkuun riittää. Perusteet opetellaan kyllä. Ja tällainen pohjaton mielenkiinto, ongelmanratkaisukyky, ne on hyviä ominaisuuksia tällä alalla. Joo, se on juuri koko tieto- ja viestintätekniikan tärkeimpiä niin kuin ominaisuuksia näillä tulevilla ammattilaisilla on se halu ratkaista ongelmia ja pystyä ratkaisemaan niitä ongelmia. Ja se, että pystyy hakemaan myöskin apua. Ei ole ainoastaan, että ei minun pidä tätä nyt tietää tässä ja heti, vaan on tämä front office-ajatus, eli siellä joku tulee sen ongelman kanssa, ja jos ei sitä pysty siinä heti ratkaista, niin sitten on tämä back office-ratkaisu, joka sitten on tavallaan sitten kaveri tai Google on valtavan hyvä kaveri siinä tietoteknisessä ongelmien ratkomisessa. Niin tämmöinen pohjaton uteliaisuus ja halu ratkaista niitä ongelmia. Joo, ei ole tärkeä henkilö, jos se joka tietää, vaan se on se, joka tietää, kuka tietää. Niinpä, ja pystyy viemään niin kuin sitä asiaa niin sen asiakkaan näkökulmassa eteenpäin. Ja asiakasta kiinnostaa ennen kaikkea se, että se ongelma ratkeaa, eikä se, että kuka sen ratkaisee. IT-tukihenkilöksi pystyy opiskelemaan Seinäjoella täällä Suupohjantiellä. Entisessä City Marketissa me ollaan täällä nyt useampi vuosi väistötiloissa. Tulevaisuudessa muutetaan sitten tuonne Kirkkokadulle, mutta siihen on vielä useampi vuosi tosiaan. Tietoverkkoasentajaksi pystyy opiskella Lapualla sekä Seinäjoella. Seinäjoella opiskellaan tällä hetkellä väistötiloissa Karvarin kadulla ja helmikuulla 2022 on tarkoitus muuttaa Törnävän tien tiloihin, uusiin sinne valmistuviin tiloihin.